No niin, morjesta taas. Tervetuloa uuden projektin ääreen. Tämä projekti on semmoinen, mikä mahdollistaisi muiden projektien helpomman tekemisen. Eli tämmöinen apuväline tavallaan. Ja tässä on niinku tullut haaveltuun tuosta merikontista jo pitemmän aikaa. Se on semmoinen näppärä, mutta se on melkein pari tonnia tuosta, jos yrittää semmoisen nyt tekevä saada toimitettuna tontille. Ja mihin sitä nyt tarvii, niin aina sitä säilytystilaa tarvii vaan. Tällä hetkellä tämä on vähän surullista näitä metalliosia ja kaikkea muuta säilytellä tälleen taivas alla. Ei viiti noita hallia ottaa, ne vie niin ison tilaa sieltä, niin ei mahdu tekemään kunnolla. Nyt olisi tarkoitus tehdä semmoinen hyvinkin edullinen peltikatos, autokatos. Vähän niin kuin pressutalli, mutta pikkusen kovemmasta materiaalista. Ja semmoinen tehdä, että mahtuu vaikka tämäkin periaatteessa sinne sisälle, ehkä. Teissä mitata tuo korkkeus, että se mahtuu. Joo, ensimmäinen kuorma on käyty. Eli purkupalakalla siellä on alla kattopelttiä. Joku 34 ja sitten on reilu 80 metriä kakkosnelosta. Näistä pitää vielä naulat nyhtä pois. Ne oli semmoisessa venevajassa lattialankkuna, niin ne on ihan kirkasta tavaraa. Ja tosiaan olisi tarkoitus tuohon johonkin reuna, ihan vaan sorapedille ilman mitteperustuksia, niin puiset niin kuin kehät parin metrin välein ja sitten ruotteet kautta koollakset siihen vaan ja peltiseinät ja peltikatto. Tuonne päähän sitten semmoinen pieni käyntiovi, että pääsee käymään hallista tavaraa sieltä ja täältäpä sitten pystyy ajamaan isompaa tavaraa tai vaikka auton sinne. Tuostapa näette nyt seuraavaksi tämän suunnitelman, minkälaisen me tähän ajattelin. Tää se aina 3D-malli tehdä, niin hahmottaa paremmin. Mutta tämmönen simppeli, 6 metriä pitkä, reilu 3 leveä alapäästä. Ja tuo korkeus pitää nyt, se on nyt mitoitettu noille pellille, noin 2,2 metrisiä nuo seinäpellit. Harja kattopeltiä mulla ei vielä oo. Tai periaatteessa on, mutta niitä on lyhennetty. Ei ole lyhennetty vielä, niin pitää mitata tuo pyöräkuormien korkeus. Se pitää ehdottomasti mahtua sinne sisälle ajamaan, että saa noita tavaroita niin kuin kantaa sinne. Mutta muuten sille, että periaatteessa toimisi vaikka autotallinen. Purettahan tuo lasti tuosta seuraavaksi. Joo, siinähän se ensimmäinen tavaranippu on. Lankut varmaan riittää. Sitten täällä on vielä lautta jonkun verran halliprojektista jäänyt, niin sopi siitä nuo seinäruotteet. Ja polttopuitten päällä on kanssa peltti aika paljon, niin siitä sopi katon sitten. No niin, siinä on noiden kehien puutavartit leikattu. Vaakapuut varmaan teidän laavasta ei tuo lankku mennä riittää. Nämä melkein menee kaikki tuohon kattokannattimeksi, kattoorsiksi. Sen verran tuossa suunnitelmia muokkasin lennosta, että alun perin oli niin kuin neljällä kehällä. Kehällä eli olisi ollut 3 jänneväliä ja nyt tulee 4. Sen takia, kun nuo ei yllä kunnolla, niin sitten nyt tulee 5 kehää, eli siinä on keskellä mökkiä 1 kehä. Niin sitten ne ylttää 2 tuommoisesta niin kuin mukavasti
saa vielä pienet päätyräystä tehty. Nyt se pitäisi varmaan nuo kehät kasata tuossa. No edelleen 12 millistä vesivaneeria tästä hallin sokkelien muoteista pieniä paloja jäänyt, niin me käytän sitä tuossa liitoksessa niin kuin jäykistenä, ettei tarvi ostaa noita naulaslevyjä. No niin, nyt on kehät tuossa karkkeasti laitettu. Laitettu jo tuohon päällimmäisessä nyt toiselle puolelle jo nuo tuet. Tää nyt kääntäessä tuossa ympäri ja laittaa toiselle puolelle samanlaiset. Ja edetä sitä tahtia, vaan loppuu ruuvit kesken heti alakkuun. Tai pitääkö vaan varaselta katsoa, onko siellä jotain vanhoja jämäruuvia. Mutta kokeillaan nyt, että onko tämä nyt tarpeeksi korkea, eli mahtuuko koneen menemään sisälle. No, kyllä se siihen. Tämä tietysti 5 senttiä vielä noussut, kun se tulee lankku alajuoksu, niin noussee vielä sen verran, niin kyllä sinne mahtuu ajalle alle menemään. Mahtuu rukkilavoja viemään sisälle. Joo, nythän ne on kehät tehty. Kehät tehtynä ja joo, siinä korkeutta on. Viimeinen on vielä tuossa lattialla. Ja nyt se pitäisi tehdä tänne vähän raivata paikkaa ja ruveta tekemään niitä perustuksia. Täytyy hinttää tuosta hamsterista tänne päin ainakin tämä koko lääni. Lääni ja sitten vähän purkkat tuolta nipusta, että löytyisikö sieltä lankkuja vielä, mitä voisi käyttää sinne. Ruveta vähän hahmottelemaan sitä, mihin paikka, että jottako vielä sorraa vähän tuonne reunaan ajamaan. Takaseinälle tulee tuo lankku siihen seinän alle. Mutta sitten tuohon etulaitta, niin mietin näitä vanhoja lattarautia, niin laittaisi niin kuin maata vasten lattarava sinne. Pystyy sen yli niin kuin ajamaan, niin se pitää sen, että se ei levi se etulaite.
ja katsoa, riittääkö se nyt. Ja vielä lisää, jos tuntuu siinä. 35 on hydrauliikaajon lämmöt ja 92 näytti tuo moottorin lämpö tuossa touhutessa. No moi. Mitä ukot? Johtajat tuli paikalle. Niin, miltä näyttää? Miltä näyttää? Onko hyvä paikka? No niin, nyt on piha tasattu. Tasasin vielä tuossa äsken parin kohtaan laitoin lisää ja tästä vähän vejin tuonne pois. Mutta eihän se niin kuin vaaterissa ole. Eikä tarvii ollakaan. Kohan nyt on suurin piirtein suora. Tuossa on mulla jäänyt kattohuoppa tuosta vaimon koirakatoksesta, niin sitä laitan ainakin noihin normipuihin, niin alapintan kaistet tuossa, niin ei ihan niin paljon ime vettä. Seitsemän nolla. Ei se kaukana, 7.09 nyt. Noin. Ruvattaa se tuohon. Joo, nyt on perustukset melkein tehty. Minkä vielä laitan tuohon, niin tuo metallinen panta tuohon alareunna. Elikkä pelätkö, että tätä ruostuu, tää on jo valmiiksi ruostunut, niin ei oo mitään väliä. Pistetään parempi pinta alaspäin, niin ei ruostu niin nopeasti ihan puhki. Parilla kunnolla ruuvilla tuon pyssy. Joo, tästähän päässä kehän asennuksessa. Rungon pystytyksessä. No niin, sinä se alkaa. Olla kohta valmis. Tässä se onkin nyt. Tähän kun ei ole tasalla, niin tätä ei voi vatupassilla katsoa suoraan. Pitää mitat. Tullaan suoraan kuluun. Joo, sinä se. Tää tuohon kun saapii seuraavan noihin reivoihin kiinni, niin laittaa vähän pitemmät. Pitemmät laavat sitten, niin saapii seuraava siihen. Pistetään timelapse pyörimään. Joo, laitetaan koollakset vielä seinin tälle illalle. Sitä
on yksin tekninen juttu, tämmöisiä apukeinoja aina keksimään ja käyttämään erilaisia. Että pysyy laavat paikallaan ja paikat suorana sun muuta, niin ei se loppukessa kun tottuu yksin tekemään, niin hirveästi ohittamppa. Mukavampia se tietysti on kaverin kanssa tehdä, niin sopi jaho pasko. Nyt joutuu tälle yksiselittelemään kameralle. Tein tuon toisen puolen sille, että me laitoin ensin nuo reivat ja sitten sahasin nämä niin kuin oikein mittaiseksi, mutta tällä puolella me teen just toisinpäin, että ensin laitan nämä vaakalinjat ja sitten piirrän nuo reivan paikat ja sahan näihin loveet. Jos periaatteessa voinut tuonne sisäpuolelle laittaa nuo reivat, mutta tehdään nyt tänne, niin eivät vähän ole eessä, jotta hyllyjä tarvitaan. Joskus on mukava tehdä tämmöisiä vähän toispätöisiä systeemeitä ja itselle. Ei tarvitse niin paljon ressata, minkälainen tulee. Sopii vaan tehdä. On täältä ainakin halvempi kuin merikontti. Ei ehkä ihan yhtä kestävä ja tiivis, mutta hinnassa on vaikea kilippailla. Tällä hetkellä, mitä on niinku ostanut tarvikkeita niinku tätä varten pelkästään, niin tuohon ruuvilaatikon jouduin käymään, sekin maksoi 7 €. Reivat paikalle. Tää niinku, onko tää terä mennyt paskas, kun tää tuntuu, että tää aina kanittaa. Vaikka ei sulla ohjuri, niin se aina kanittaa. Kun kunnossahan en näis vaan tempasta. Vaikka tämä on 18-volttinen ja iso akku ja akku täynnä, niin silti se tekee tuota samaa. Se ei niinku vain jaksa. No liian kova jotenkin tuo vauhti, niin se ei sitten toimi. Joo, kokkellahan mahtuu, kun se tuo konetta niin sisälle. Ei siinä liikkaatilla ole pakoputkesta 15 senttiä. No. Mahtuu. Siivottaa samalla. Palikat pois. Eivät pyöri jaloissa. No, hyvinhän se sitä edistyy, vaikka tälle iltahommina tekee. Sitä täytyy jälkeen monta tuntia ne jaksattele käydä puuhomassa aina eteenpäin. Vielä tuosta on ihan kohtuu hyvä linja tuonne. Ei tarvi heti olla pelekkemässä tätä törmevää tähän. Joo, siinäpä se. Tää huomenna ottanut Ottanut seinäpellit ja kävä
painepesurilla pesasemassa, kun siinä on vähän sammalta ja muuta. Tää tulee sisäpuolelle tää ruskea, kun täällä on tota tämmönen kivan vaalepinta, niin tuo tulee sitten niinku ulospäin, niin vähän ei ole niin tunkkasen näköinen. No niin, seinät on paikalla. Ei ole tosin kovin tiheesti ruuvattu, mutta siinä nyt on. Hyvin kävi tuo pituus. Siinä on niinku tää viimeinen pelti, niin on yhden tommosen poimun verran niinku limittäin. Niin ei tarvinnut leikata niinku just kun tehty tähän. Tuohon laitoin nuo pienet kolmiot, mitkä tuolta toiselta puolta leikkasi. Siellä yhdet täyvet jäi niinku tuonne takaseinne, niin ne on nyt sieltä nurkasta niin kuin täytenä ja tuohon sitten saapui vaikka 1,20 metriä vanerista niin tehty niin kuin tuon oven tuohon. Nämä periaatteessa ehkä saattaisi jopa riittää siihen tuohon niin kuin miettii, että tulisi tolppa ja saranapiste ja aukkevat ovet, niin saattaisi riittää niin kuin tämä. Joo, pitää seuraavaksi ruveta melkein tuota polttopuupinnoa vähän tönkemmä, että saa sieltä noita suojapeltejä tarpeeksi tuohon kattoon sitten. Jatketaan siellä sitten. Joo, täällähän on ne mun kattopellit. Tuossa on yksi 6-metrinen päällä ja sitten täällä on tota pari 6-metristä on tässä heti alla. Ja tuossa päällä vielä lisää, niin tota melkein puran tuosta tuo kaikki pieltä pois ja nämä saisi olla korkeampia pinoja, niin vois vaikka tuo yhden rivi ainakin mättää tuonne päälle, niin saapi tuon alta nuo 2 pelttiä ainakin otettuja, ehkä päältä. Niillä saattaisi jo pärjät. Onneksi tähän aurinko päästä, niin tarkennin ne tässäkin hommassa. Vaikka jo elokuun puoliväli, niin lämmintä riittää. No niin, jatketaan katosta. No katto ruotteet laittajia. Joo, ja tota, ajattelin, että kavennan näitä noiden runkojen kohdalta. Ei tule ihan niin korkea tosta ja sapi ruvattuun kiinni. Kiinni ehkä vähän tukevammin, kun se ihan näin paksu. Heikentää vähän tota lankku, mutta kyllä se kestää tosta tuen vierestä. Tai katsois vaikka 4 senttiä ottais tuosta pois. Pitää vaan tota mitata ne kolojen paikat. No niin, siinä on ruotteet paikalla. Tarkoituksella jätin nää vielä pitkäksi. Pitää katsoa vähän se, miten se pellin jako, että kävis se niinku pellin reunasille mukavasti ja sitten siitä laittaisi niinku ohtalaava, että se menee sitä siihen niinku mukavasti sinne pellin alle.
niin pitää katsoa vähän miten se jako sattuu ennen kuin lyvi poikki. Nyt se lakkaa runko olla aika hyvin, pitää tuonne vielä varmaan joku ne reiva tähän keskilinjalle lyö vaikka tuonne päälle ja muutama reivalauta sinne tosiaan ja sitten kattopellit. Pellit, niin sitten se lakkaa jo varasto niin kuin omaa virkkansa toimittamaan. Joo, ekaan satsin toin peltejä ja tuossa isolla relläkällä jo pätkin. Vähän se pallaa tuo pinnotettusta, mutta ihan mitään. En näe ihan priimaa on muutenkaan. Siinä on niinku 3 täyttä 6 metrin pelttiä. Eli melkein puolitoista lapetta sopinoilla. Tää nyt varmaan ottaa vielä vasareja joku vastinrauta, siellä on näitä vähän laiminlyöty näitä peltiä, niin on näitä lommoja. Noita vähän oikoja ja samaa tätä reunaa yritte pikkusen kun ne on purussa ja muussa, niin pahimmat oikojat tuossa ja heitte katoa. Melkein puolet pellistä sai katolle, loppuruuvit kesken. Joo. Pitääkö vähän huomenna ruuvia jatkaa sitten. Katos alkaakin olla valmis ja sopivasti rupeavakin vettä sataamaan. Ainoa vaan kun ei ole vielä kerinyt näitä kamoja viettäne sisälle. Eikä nyt vielä sitä säikää. Joo, kattopellit on nyt laitettu sinne ja ruuvattu ja laitoin tuommoiset hohtalaavatkin tuohon. Vähän siistimmän näköinen, mutta tosi paljon ilmettä. Ja kavensin vielä nuo alareunatkin tuosta sitten, kun oli vähän ruman näköinen kuin niille velauta. Niin nyt se on aika hyvä. Ja nurkkapellit on kanssa, ne on sen katon reunapellit, missä oli nämä seinäpellit. Ja sitten harjapelti on siitä samasta venevajasta. Ruskea pelti, vaan meinas käydä ohraisesti, kun oli just saman kokoinen tuo pelti, mitä niin kuin se aukko tuolla yläreunassa. Piti avata pokkas niin kuin molemmin puoli sitä, mikä on kaksin kerroin taitettu se reuna, että se on vahvempi ja siistimpi. Niin vihellä ensin auki ja vasaralla sitten tuohon rauttaan vasten, niin avasi sen. Sitten ylti just sille niin kuin sentti puolelta, niin sai ruuvattu sen. Täällä jo ropisee mukavasti. Ja kun se noin tarkalle meni nuo kattopellit, että sain sitä. Se ei ollutkaan ihan 6 metristä se pelti, se oli 595, niin sen verran pakko oli laskea alaspäin, että se meni niin kuin seinän yli tuo reuna. Niin. Mutta kyllä se harjapelti se just nyt peitti. Vähän tällä reikiä vielä on, pitää katella sitä paikkaa, mutta aset enimmät satteet pysyy ulkona ja lumet. Sitten tein tuohon just nuo puutavarahyllyt. 3 runkotolppaan, tuollaiset hyvin noppet. Noppet ei ole avonaiset, että joutuu tuolta päästä työtämään, mutta nyt sinälleen pitäisi olla ongelma, kun siinä on tuossa kumminkin ovi aukko. Niin joo, kyllä se vaan satamman kävi. Siellä alkaa syyskelit kohta, niin ihan hyvä sauman tulee valmiiksi tää katossa. Sopi kamaat sääsuojaan talveksi. No niin, katos on valmis tältä osin ja pihakin on raivattu. Raivattu viimeiset palikat on tuossa kauhassa ja aika täynnähän se nyt alkaa jo olemaan tuo varasto, eli käyttöön tuli. Ensi ajan koneella tuosta näitä hallin seinäpaloja, mitkä on ovia ikkuna-aukosta. Laitoin ne nyt vielä tuonne talteen, teenkö niillä mitään. Sitten ajoin puutavaaraa tuosta. Ne oli useammassa nipussa täällä ympäri halliin, näistä vähän niin kuin jäänyt aina. Laitettu pukkien päälle ja ressut päälle ja ollut siellä pari vuotta. Niin nyt vähän sain ne vähän niin kuin jo yhdistelty. Yksi kasa vielä on tuolla
epämääräinen tuolla kuusen alla pitää se jossain vaiheessa, se unohtui nyt, niin on olokkaan nyt vielä toistaiseksi siellä. Ja tuo kone on kyllä kätevä tässä hommassa, että hyvä kannella. Kannella romut sisälle, moottorin nostin tuonne takanurkkaan ja sitten nämä ylimääräiset isommat rautapalikat kanssa nostin sinne ja sitten tein siihen tuommoisen välitason. Tuo meidän talossa oli raksa-aikana, niin kuin ennen kuin portaat oli, niin semmoisena työmaan ramppina, niin se on sieltä asti ollut ehjänä. Pyörinyt pitkin tontti, niin nyt tuli taas sillekin hyötykäyttöä, kestää nostaa rauttaa päälle. Hyllyt on tosiaan tuonne tehty nyt. Rukkilavojakin yllättävän paljon niitä, kun ne kaikki yhdisti. Siinä on varmaan joku 3-14 lavaa tuossa. Nostin kärrin kyytti ja peruti. Just mahtui tuonne väliin. Täynnä se alkaa olemaan. Puutavarat nyt, niin ihan täytteen tuli molemmat hyllyt. Ja tuolla alhaalla on tosiaan nuo uretanipelti elementit. Keksisikö joku, mihin noita voisi käyttää? Ei ole vielä itselle tullut oikein mieleen. Niitä ei kuitenkaan ihan hirveästi ole. Sitten puutavara, mitä aina piikkien alle, jos ottaa nostelee nippuja, niin siinä on hyvä olla lähellä. Ja tuo on tuohon mopon dynometriin se rulla. Se on tuossa ehkä tulossa jossain vaiheessa, niin se on tässä lähellä. Ja 164 se akseli. Ja sitten tämä korigrilli on tässä kanssa aika lähellä. Jos mä sen nyt talvella otan auton työalle, niin ne saattaa tässä lähteä aika äkkiä. Sitten on maalauspukkeja. Yllättävän paljon ne vepi tilaa tämmöiset epämääräiset. Tuolla on takanurkassa sitten metallipiste kahdessa kerroksessa. Ja sitten on tuo kärin runko, niin se on tänne rukkilavoja, että sekin nopeasti tämän, niin tästä tyhjennee sitten, jos tarvii niin tilalle. Sama tämä hamsteri nyt ihan ei mahu. Pitäisi pikkusen vielä saa eteenpäin, jos haluaisi tehdä niin ovet. Tuokin pärjäs kyllä ulkona, mutta onpahan nyt siinä. Melkein pitäisi tuokin tuossa nyt ottaa halli ja tehdä uudet letkut ja testata, että toimiko siinä moottorit ja nuo sylinterit. Sylinterit, niin tässä on kohta lehenkerruun aika, niin testata huviksi, että toimiiko se tuohon lehenkerruun homma. Ovet vielä jossain vaiheessa tuohon tehdä tähän semmoinen niin kuin pari ovi. Ei ole vaan materiaalia vielä siihen, en tiedä. Joku vaneri tai sitten peltti, jos olisi, niin niille tekisi rungoja saranos, mutta semmoinen peltihalli sitä nyt tuli. Tämmöinen pienen budjetin säätöössä se on, mutta kyllä se ajaa asiansa ja mukava, kun se on nyt tehty tässä ennen syksy, niin pysyy kamat vähän kuivempana ja siistimpänä pihat. Hyvä, ei kun ensi kertaa. Moro!